Moi, minä olen Jani. Työskentelen täällä Tervassalon päihdeklinikalla. Tervassalon päihdeklinikka tarjoaa kuntoutusta eri-ikäisille päihdeongelmaisille. Asiakkaat tulevat meille ympäri Suomea ja he saavat kotikunnaltaan maksusitoumuksen meillä tapahtuvaa kuntoutusta varten. Meillä on täällä käytössä monipuolisesti erilaista pienryhmätoimintaa, jossa vahvistetaan itsetuntemusta, mietitään syy-seuraussuhteita ja tarjotaan työkaluja tulevaisuuden elämään. Työntekijöitä meillä täällä on 13 ja vahvuutenamme on työntekijöiden monipuolinen koulutustausta. Henkilökunnan monipuolinen osaamistausta huomioiden voimme tarjota asiakkaille laaja-alaisesti erilaista toimintaa. Valmistuin mielenterveys- ja päihdetyön ammattitutkinnosta ja heti valmistumisen jälkeen työllistyin tänne Tervassalon päihdeklinikalle. Opiskelun aikana tein työharjoittelun täällä ja ihastuin tämän paikan toimintakulttuuriin ja asiakkaiden ja työntekijöiden väliseen vuorovaikutukseen. Työskentelen täällä päihdetyöntekijänä ja kokemusasiantuntijana, koska minulla on itsellä pitkä päihdehistoria taustalla. Kokemusasiantuntijuus näkyy työssäni asiakkaiden kohtaamisessa, vuorovaikutuksessa ja kokonaisuuden ymmärtämisessä. Hakeuduin opiskelemaan mielenterveys- ja päihdetyön ammattitutkintoa, koska halusin hyödyntää omaa päihdetaustaani siinä, että voisin auttaa muita päihdekuntoutuksessa olevia. Työtehtäviin kuuluu erilaisten ryhmien vetäminen, kuten työkirjaryhmät, liikunnalliset ryhmät. Ja koska olen kokemusasiantuntija, niin vedän talon sisäisiä vertaistukiryhmiä. Ja lisäksi teen yksilöhaastatteluja. Teen myös kuntoutussuunnitelmia, niiden päivityksiä, jatkohakemuksia ja lisäksi asiakkaiden kanssa Kelaan liittyviä asioita. Tässä työssä on parasta se, että päivät on erilaisia ja pääsee olemaan mukana asiakkaiden kasvutarinoissa. Lisäksi kohtaan erilaisia ihmisiä ja saan haastaa itseäni ammatillisesti joka ikinen päivä. Palkitsevaa on nähdä kuntoutustyön tulos ja toipuminen, joka mahdollistaa asiakkaalle uuden ja raittiin elämän. Mulla on valtava palo uuden oppimiseen ja sen takia jatkankin opintoja sosiaali- ja terveysalan perustutkintoon oppisopimuksella täällä Tervassalon päihdeklinikalla.